Moi kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä en oo pitkästä aikaa tehnyt videota, mutta tänään mä teen. Mä oon nyt K-Marketissa ja mä ostan eväitä, koska me lähdetään Linnanmäelle. Mä ostan varmaan ekana 40. Sitten mä ostan tämmösen. Sitten tämmösen. Ja sitten mä ostan tämmösen. Sitten mä ostan tämmösen. Ja tämmöstä toisen. Ja huihin! Mä ostan tämmösen tällä kertaa tämmösen Anamax Jaffan. Ja joo. Mä ostan 2 kappaletta tämmöstä. Oh my god. Meet. Minne sä meet? Moikka kaikki. Tervetuloa uuden videon pariin ja mä tiedän, että mä en ole tehnyt pitkästä aikaan uutta videoa, mutta tänään tulee hyvä video. Me eilen käytiin Lintsillä. Mä yritin tehdä vlogin, mutta mä en voinut, koska multa heti loppu akku, kun mä oltiin Lintsillä. Näihin kuvata vaan vähän videoita. Mutta tänään tulee pikku pelleilyä kirjastossa nimeltään. Mennään. Missä sä olit? Niin. Missä sä olit? Mä olin tässä paikassa. Mä oltiin lukemassa outoa kirjoja. Jotta varmaan haluaa tietää minkälaisia kirjoja, mutta joo. Te näette varmaan jotain kirjoja, niitä tiedätte mitä me luettiin. Mennään pieneen leikkipaikkaan. Täällä isompus, mutta joo. Jos me emme voi mennä... Go! Joo, mun pikkuisesti kaulussa jotain täältä. Mut se unohti sen 20 kotiin. Mennään toiselle puolelle. Anissapa. Oh my god. Mulla oli tämmönen pienenä. Me tultiin nyt tänne leikkipaikkaan. Joo, ja mä lähden nyt tänään tää basic paikka. Meillä ei oo täällä tekemistä. Ja nää sanoi, ne haluaa pelellä. Ja tää sanoi nyt, että se ei jaksa.
Ei tässä. Oh my god. Assalamualaikum Ria. Harus liukumas. Mä en halua mennä, koska minä on suppia ja mä otin ne pois, koska niin on reisä. Oho. Siis moi. Niin. Mä en äsken tehnyt mitään. Moi. Mä en äsken tehnyt niin paljon videoita, kun mä otin leikkimässä. Niin joo, koska siinä tuli vähän draamaa ja mä otin melkein täällä isoon bustiin ja alkaa väsyttää. Mä lähdetään nyt mennä kotiin, koska alkaa väsyttää. Väsyttääkö? Moikka! Tultiin kotiin ja tulin tänne pesumaan pesee vaatteita tai kuivaa vaatteita. Ja mulla tulee vähän verta. Don't mind. Why is my face like that? No. Mä otan nyt mun äiti settaa mulla. Joo. Mä tultiin pois sieltä kirjastosta. Tai siis tosta leikkipaikasta. Mä söin lounasta. Ja mä nyt oon täällä. Mä laitoin ne vaatteet sinne ja sitten nyt mä menen kotiin. Takaisin. Nyt mä lähden kotiin ja mä nyt alan avaamaan näitä oveja. Pääsen sitten ulos täältä paikasta piiriä. Ja just wait and wait. Ja mä eikä ykköskerrokseen, koska mä oon nyt lähtenyt ulkokautta meidän kotiin. Actually, legit mun funkislegit matchaa mun tähän jutskaan. Näin. Ulkokautta. Ihana ilma. Tässä loppuu meidän vlogi ja tässä oli kaikki mitä mä tein tämän päivän ja sitten mä loppupäiväksi vaan siivoon ja sitten mä lähden syömään iltapalaa ja sitten menen nukkumaan. Tai katsotaan vähän leffaakin, mutta joo.